Tervetuloa uuden videon pariin. Meillä olikin tossa nyt paketti, minkä mä kävin tänään hakemassa. Ja mitäs se onkaan nyt? 2019, kun oli America Car Show ja silloin kun autoa teippasin ja otin nämä kyseiset listat täältä pois. En tiennyt, miten ne kuuluisi ne oikeaoppisesti ottaa ja tuli ne väännettystä aika lailla mutkalle ja nyt loppujen lopuksi mä heitin ne mäkeen. America Car Show meni silloin vääntyneillä listoilla ja itteeni se häiritsi tosi paljon. Ja autohuolto Seiton kautta mä sitten sain nyt hommattua uudet ikkunalistat, eli 4 kappaletta joka oveen tulee sitten uudet. Ja nämä on suoraan Japanista tilattu. Mitä tässä nyt arvioltaan meni 3 viikkoa, jos sitäkään nyt. Äijät sai hommattua nää mulle sitten Japanin päästä ja matkahuollon kautta sitten tuli mulle. Ei siinä oikeastaan, avataan paketti ja lähdetään katsoa, miten ne soveltuu tuohon autoon. Mulla on niinku hyvä fiilis, koska mulla on mennyt motivaatio tuossa aikaisemmin näiden listojen takia ja nää nyt ei mitään halpoa joo, et nää on nyt 120-125 euroa kappale, mutta ilman niitä se ei oikein oo mitään. Joo, eli nyt olisi kaikki noin 4 listaa paikoillaan. Tuosta mä toin yhden ovekahva otin jo pois. Ja siitä raaputteli mustat maalit veke. Eli mulla oli pohjalle vedetty kumimaali. Ihan sen takia, että jos mä haluan sen pois, niin mä saan sen helposti pois. Tossa on vielä toi ottaa pois ja siitä kans maalit veke. Niin tää kylkiprofiili saa nyt ainakin jäädä kromien osalta, koska kyllä se vaan mätsää paremmin noihin vanteisiin ja tähän kokonaisuuteen, kun noin on kromisena. Eli tältä puolelta näette vähän heikosti, tässä on vähän ahdasta, mutta kyllä se kokonaisuutena nää natsaa paremmin. Valoille tein sitten liittimet tässä, eli mulla oli aikaisemmin toisilla valoilla tehty eri modoksia, niin nyt mä tein sitten liittimet, niin saadaan siltä osin kans noin kondikseen. Ne on tehty ja töissä mä teen sitten noihin uusiin umpioihin vielä valomuutoksen ja sen jälkeen isken ne tohon paikalleen. Mä lähden käymään nyt tuolla Nurmijärven suunnilla. Mä käyn hakemaan nyt sen imusarja, mikä on ollut modattavana tossa, eli se sähkössä kaasuläpän adapteri on hitsattu siihen nyt kiinni ja saadaan sitten kaasuläppä siihen paikalleen. Ja mä käyn noutan sen ja tsekataan sitten, että minkälaista jälkeä tuli. A few moments later. Joo, eli tässä nyt sovitin tätä ihan tähän vaan paikalleen, eli se ei ole mitenkään kiinni siinä. Mun pitää vielä putsata toi sisältä ihan kokonaisuudessaan ja kunnolla. Mutta Finjectorilta kävin ostamassa sen kaasuläpän ja sen kaasuläpän laipan, niin se laippa on nyt hitsattu tähän alkuperäiseen imusarjaan kiinni. Ja todella hyvää jälkeä on Kujalan Sami tehnyt tämän osalta. Aika pitkälti sama kaava tulee, mitä on Tirosen Matin Chaserissa. GTI-lehdessä on siitä juttu, just viime numerossa oli. Niin siellä oli se ykkösvaihe, niin sama asetti aika lailla tulee tähän. Käykää ihmeessä lukemassa, mikäli kiinnostaa. Ja joo. Tässä on meillä sitten itse tää kaasuläppä. Ja tää tulee sitten tänne paikalleen. Ja sitten bensapainesääri saadaan sitten suutin kiskon päätyy kiinni, missä se alkuperäinenkin on ollut. Niin se mahtuu sitten tonne ja sieltä lähtee sitten linjoille. Mutta joo, ei tässä oikeastaan muuta.
tolle pesuu, sitten maaliin päälle, pakosarjaa, siihen kans maaliin päälle ja lähtee noita pikkuhiljaa laittaa. Mutta tän parissa nyt ei ehditä niin paljon tekemään, koska mun pitää saada se brevis siinä American Car Showiin sitten valmiiksi, niin sen kanssa menee sitten aikaa. Siitä on vedetty umpea ja tänne on parit kierteet tehty sitten tunnistimille. Mulla ei ole nyt sopivaa pulttia tähän, pitää käydä hommaamassa 4 kappaletta siihen vielä, mutta laitoin siihen vähän pidemmät nyt ihan holleilla, niin näkee miten se tohon asettuu. Tänään tuossa aikaisemmin sain sen verran aikaiseksi, että laitoin brevikseen on ajovalo kiinni. Siihen tein eilen ajovalomuutoksen ja kiilotin vähän noita umpioiden pintaa. Siinä nyt olisi niinku umpiot paikallaan. Tässä nyt ei joutunut vähän kaikkea niinku kokeilemaan. Mä otin nyt noi teipit maskista pois. Siinä on nyt kromisena se. Katsotaan vaihanko nyt vielä ton verkon takas kromiseksi siihen. Tosi hankalaa niinku päättää, että onko se tumma hyvä vai onko se kromi hyvä, mutta mä mietin, että mä en jaksa liikaa stressaa, että voitais mennä nyt alkuun sillä kromisella ja katsoa sitten jatkossa, onko tarvetta mitään muutosta tehdä sen osalta. Ja puskurin laitoin siihen paikalleen, niin pikkuhiljaa tätä edistää maaliin asti. Vanteet nappasin pois seinältä, maalasin sen mustaksi, noin vanteet vielä pestä ja tonne tuli sitten ledinauhat. Mut joo, tältä päivältä oli hommat siinä. Mä lähden nyt sisälle suihkukautta nukkumaan ja huomenna sunnuntaina kannattaa jossain huomenna jotain vielä autoparissa aikaiseksi. Tässä käyttöauto Toyota Crowni, monelle tuttu, niin nyt mä oon luopumassa tästä. Mä laitoin viime viikolla Instagramiin ihan vaan kuvan ja perustiedot, että tää voisi olla mahdollisesti myynnissä. Ja ei siinä mennyt kuin tunti, niin mulle tuli yhteydenotto tuolta koulusuunnilta, että olisi mahdollisesti kiinnostunut ja sitten vaiheltiin puhelinnumerot, soiteltiin ja sovittiin, että huomenna tiistaina sitten tulisi katsomaan autoa ja mahdollisesti ostamaan. Ja äijät on nyt varannut lentolipuja. Huomenna tulee sitten puolipäivän aikaa ja katsotaan meneekö auto kaupan. Auto on ollut todella tyytyväinen, täyttää kaikki niin kuin vaatimukset mitä käyttöautolta voi odottaa. Mutta mulla on toi työmatka tällä hetkellä 120 kilsaa päivää ja vuodessa se tarkoittaa, jos bensahinta on 2,20 € esimerkiksi tällä hetkellä, se on enemmän. Mutta laskelmat tein niin vajaa 8 000 niin kun menee bensoihin vuodessa. Mä laskin sillä, että jos mä ottaisin toisen käyttöauton, joka kuluttaa vähän vähemmän, niin mä voin säästää vuodessa sitten 4 000 €, mitä mä voin käyttää taas sitten harrasteautojen laittamiseen. Mulle käyttöauton virka ei ole niin tärkeä ja mä ajattelin, että kumminkin se on iso raha, siellä voi säästää paljon, sitä voi hyödyntää johonkin muuhun sitä fyrkkaa, koska se on työmatka-auto. Mulla on harrasteautoja 2 kappaletta, joten niiden kanssa sit säilyy semmoinen fiilis. Ja onhan meillä toinen käyttöauto sitten toi 200-koppainen Crowni 3,5 V6:lla, niin se ei ole vaihtumassa mihinkään. Mutta jos tän tilalle mä saisin työmatka-auton vähän taloudellisemman, joka kuluttaisi semmoisen 5 litraa tai vähän allekin satasella. Mutta mikä se olisi, niin jäädään sitä vielä miettiä. Crownin kanssa keskikulutus on ollut mulla 9 litraa satasella, mutta tällä pääsee motariajossa ihan 8 litraakin, jopa vähän alle. Mutta jos se motariaja on yli 100 vauhtia, niin siinä kulutus vähän kasvaa. Eri asia, jos olisi vaikka 80 alue, niin siinä se kulutus pysyisi varmaan 7,6. Mitä kollegalla Miksulla sitten sama auto samalla koneella, niin sillä kulutus on siellä 7,6 paikkeilla 80 alue. Mut siinä on päällimmäinen syy, että miksi mä ajattelin, että mä voisin myydä tän. Koska mä voin ajaa toisella autolla, mä voin laittaa sitä vähän näyttävämmäksi kans, mutta bensakulutus on sitten paljon pienempi ja pystyy hyödyntämään sitä rahaa sitten paljonkin muu.
No niin, siitähän sitten hierottiin kaupat ja lähtee nyt Oulun suunnille. Kiitokset kaupoista ja nähdään varmasti joissain merkeissä joskus. No niin, siitä lähtee matkaa. Moro! Ja sinne mennään. Ehti se semmoset 40 000 tosiaan meillä olla ja 75 tonnia oli kun tuli meille ja nyt tässä 115 000 mittarissa, niin hyvät kilometrit varmasti on vielä edessä. Erityisen iso kiitos, että jaksoit katsoa video tähänkin asti ja heitä ihmeessä kommenttia, se ei jotain mielen päälle ja ei se kanava tiloskaan pahitteeksi olisi. Se on tapa, millä sä voit sitten tukea meikäläistä kanavaa. Ja me nähdään taas viikon päästä sitten ja se on tältä erää sitten morjes.